ensimmäinen väittämä on se, että kuva kertoo edelleenkin enemmän kuin 1000 sanaa, eli markkinointiasioissa suomalainen ei usko ennen kuin näkee. Tämä on, totta kai aina sanotaan, että suomalainen ei usko ennen kuin näkee, mutta tästä tämä meidän niin kuin markkinoinninen väittämä lähtee liikkeelle. Lähdetään silleen, että aloitetaan sieltä Juliasta. Mitä sä oot mieltä tästä väittämästä? Ja 60 sekkaa aikaa. Joo, tämä on vielä silleen, että meillä jossain, no siellä se pyörii. Siellä se lähti jo. No niin, mun täytyy vastata, tämä on radiomainonnan tapahtuma, mutta mun täytyy vastata tuolta digitaalisesta markkinoinnista käsin kuitenkin, koska mä oon sisältömarkkinoinnin strategi. Niin totta kai siis tällä hetkellä digimediassa, digikanavissa, somessa, niin kuvan ylivalta on ihan niin kuin täysin ylitse pääsemätön. Mutta mä uskon, että se voidaan murtaa. Että tähän saattaa tulla muutos. Meidän Stories-yksikkö muun muassa laitto äänisisällöt viime vuoden trendilistaukseen yhdeksi trendiksi, että äänisisällöt tulee nousemaan. Ja joo, siis ääni voi olla tehokkaampaa. Tuossa oli muutamia esimerkkejä tuossa ensimmäisessä puheenvuorossa, ihan mieletön puheenvuoro. Siinä näkyy esimerkiksi, että tietyissä hetkissä, joissa kuvasisältö ei pysty yksinkertaisesti kuluttamaan, niin se on se ääni tehokkaampaa. Ja sitten kun vielä otetaan tuommoiset hienot neuromarkkinointikeinot käyttöön, niin kuin se viiniesimerkki vaikka, niin sitten liikutaan siisteissä jutuissa. Mahtava taimaus. Mites Sanna? No joo, mähän lappalaisena rakastan tätä kuolemakäsitettä ylipäätään. Musta on mahtavaa, että jokainen media mongertaa siinä, että kuka kuolee vuorotellen. Mun mielestä se on ihan turhaa keskustelua. Ujoa kerjääjää ei ole kukaan maailmankaikkeudessa koskaan ykköseksi nostanut. Jos radiomedia, jos audio haluaa olla ykkönen, niin kannattaisi alkaa tekemään kotitöitä, tekee töitä siihen, että ottaa sen leading positionin, eikä aina virnuille siellä television takana, että jääkö sieltä jotain murusia. Jos on laiska, tekee jotain laiskaa spottia ja 6 kertaa kulutettua niin kuin promoa, joka on niin kuin 5. kerran niin kuin taas jonkun väsyneen juontajan niin huulilla, ihan selvää on se, että murusia sieltä jää. Mun mielestä niin kuin liike toimii tällä hetkellä etuna. Eli kun te saatte kiinni siitä, että kuinka paljon ihmiset liikkuu, just niin kuin tässä kollega sanoi, niin silloinhan te olette jo avaimet kädessä ratkaisussa. Haastaisin ajattelemaan, haastaisin tulemaan esimerkiksi LähiTapiola, jossa on noin 400 konttoria, 6 kanavaa käytössä. Aika hiljasta on käytävillä ollut. Tämä on mahtavaa järjestää tällainen tilaisuus, pyytää ihmisiä paikalle ja ottaa turpaan täällä. Tämä on jotenkin perversia. Mutta joo, okei Tommi, mitäs mieltä sä oot? Kuva kertoo edelleenkin enemmän kuin 1000 sanaa. Ei pidä missään nimessä paikkansa. Mainonnassa on, mä lähestyn tätä niin kuin vaikuttamisen näkökulmasta. Mainonnassa on oikeastaan vain 3, jos puhutaan markkinointiviestinnässä, on vain 3 muotoa. Meillä on kuva ja teksti, meillä on liikkuva kuva ja sitten meillä on ääni. Kaikki vaikuttaa vähän eri tavalla, mutta se minkä takia ääni on poikkeuksellinen, niin on se, että se ja teksti herättää eniten meistä mielikuvitusta. Et kun te kuulette äänet, niin te alatte kuvittaa sitä päässänne, ja jokainen teistä kuvittaa sen ihan eri tavoin. Ja silloin, kun ihmisen mielikuvitus lähtee liikenteeseen ja alkaa toimia, niin se vaikutus on isompi. Silloin, kun te oikeasti käytätte omia aivojanne, niin se muistijälki on parempi. Kaikissa näissä muodoissa on omat hyvät ja huonot puolensa, mutta se on niin kuin mun mielestä äänen erikoisominaisuus, että silloin, kun me koodataan ihmisille valmiiksi kuvaa ja ääntä, niin ne näkee sen vähän samalla tavoin. Mutta äänen kanssa sä pystyt leikkiin mielikuvituksella enemmän. Loppuisiko mun aika? Oliko toi ääni siis se aikahomma? Toi ääni on se aika. Mä mietin vielä. Tässähän olisi voinut äänellä leikkiä silleen, että olla parempi. Olisi laittanut sellaisen niin kuin 20 sekan kohdalla jo ensimmäisenä sen palohälytysäänen, niin olisi katsonut, miten se ääni oikeasti niin vaikuttaa siinä kohtaa. Vaikutti enemmän kuin kuvaa suurin vilkkuun tuossa. Niin totta. Aivan niin, teillä näkyy se kuvakin tässä, mutta kuva ei kiinnostanut ketään. Niin, ei ketään. Eikä sana kyllä. Niin, niin. Mites Marjaana, mikä sun näkemys tästä asiasta on? Lähteekö nyt sitten liikkeelle? Mä tuun printtimediasta, olin siellä menneisyydessä, nykyään en siinäkään, mutta olen nähnyt sen, kuinka lukeminen vähenee globaalisti. Siis verbaalisen kulttuurin merkitys vähenee paljon. Se tarkoittaa kirjoitettua sanaa. Kuvan merkitys nousee, mutta ei huonon kuvan. Että tavallaan kuvalla ei ole myöskään mitään merkitystä, jos se on joku syöhryinen pikselikasa ilman, että sillä on mitään merkitystä.
Ja se, mitä mä oon nähnyt ulkopuolelta täysin niin kuin kuluttajan asemassa puhun nyt, on se äänen nousu, koska ihmisillä on niin paljon, on niin kiire, ne häsää koko ajan jotain, jolloin ääni on se, johon niillä on joka tapauksessa aikaa, koska se voi liittää kaikkeen muuhun. Se on mielestäni hämmästyttävää. Printtimediastahan on hävinnyt yli puolet mainonnasta niille, jotka tiedätte, jota ne on, ei tarvitse mainita tässä, mutta tällä alalla vielä keskustellaan perusmainonnan merkityksestä. Mun on vaikea kuvitella, että printissä pidettäisiin tällaista seminaaria. Se on jotenkin mahtavaa. Eikö olekaan? Kuka olisi voinut ajatella, että niin käy? Niin siis, kyllä. Joo, kiitos. Jotenkin tämä olisi ollut, jos me oltaisiin puhuttu tavallaan pelkästään siitä radiosta ja audiosta tässä, niin musta tuntuu, että me oltaisiin tavallaan niin kuin yritetty myydä jotain. Ja siitähän tässä ei ole kysymys missään tapauksessa tässä koko tilaisuudessa, vaan me ollaan avoimesti keskustelemassa ja kehittämässä suomalaista markkinointia ja mainontaa ja katsotaan, että jos meille siitä joku pieni siivu sitten kerjäämällä saataisiin, niin kuin Sanna tuossa sanoi. Mahtavaa, saatiin homma liikkeelle. Bauer Media. Jotta maailma kuulostaisi paremmalta.